Kiltin lukiossa on siis monia vaihtoehtoja. Suuri osa on peruslinjalla ja sitten on myös urheilulinja ja sitten musiikillinen. Ja myös on semmoiset opintopolut kuin Luma ja toi kansainvälisyyspolku, että missä esim. Kansainvälisyyspolulla voi painottaa kieliä ja sitten siellä Lumalla luonnontieteitä ja matikkaa. Täällä voi myös opiskella korkeakoulujuttuja, jos ne kiinnostaa, ja EduFutura mahdollistaa sen. Meillä on totta kai kaikilla omat opot, eli opinto-ohjaajat. Joo, mun mielestä nämä just kielenopettajat, esimerkiksi vaikka just nämä enku-opettajat, niin ne on oikeasti mukavia ja ne kannustaa todella hyvin. Ainakin kun mulla on itsellä vaikea nämä kielet jutut, niin ne kannustaa hyvin. Joo, ja sitten se on tosi kiva, jos opettaja oikeasti kysyy sulta, että hei, miten sulla menee, että tavallaan huolehtitaan myös meistä, ettei vaan niinku silleen opeteta, vaan myös huolehtitaan meidän niinku henkisestä hyvinvoinnista. Ja opettajat tekee tosi paljon. Niin tekee. Niin. Näiden lisäksi meillä on myös tukipajoja, missä voi opiskella erilaisia aineita. Itse olen esimerkiksi ollut laskemassa siinä matikkaa ja sitten tekemässä kemiaa. Sinne voi mennä vaikka tekemään läksyjä tai sitten jos on ollut sairaana, niin voi mennä vaikka kysyä, että hei, miten tämä tehdään, että en ole ihan ymmärtänyt tätä, tai on jäänyt jostain paitsi. Tai sitten ei tarvitse olla mitään asiaakaan, voi vaan mennä just tekemään niitä läksyjä tai kyselee jotain muuta. Meillä on tosi hyvä yhteishenki luokassa just silleen, että aina kun menee RO:hon, niin se on ryhmäohjaus, niin silloin on kyllä tosi kivaa. Silloin on kivaa. Pääsee näkemään kavereita. Niin, silloin ekana vuonna, kun kaikki vähän teki niitä tutustumisleikkejä, ne oli vähän silleen, että ketäs nää on, mutta nyt on tullut kyllä tosi hyviksi kavereiksi. Yleensä välitunnilla tai hyppytunnilla niin mä just menen pelaa biljardia tai sitten menen koulun salille, Silti-koulun salille. On todella hyvä sali. Ruoka on myös täällä tosi hyvä, että se on monipuolista ja ehkä jopa enemmän vaihtoehtoja kuin peruskoulussa, että kannattaa syödä.